Oliko niitä viisi? Joo. Näin. Viisi pientä ankka lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että kvaa, kvaa, kvaa. Ja vain neljä ankkaa tuli takaisin. Montako? Neljä ankkaa. Neljä pientä ankkaa lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että kvaak, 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 mutta vain kolme ankkaa tuli takaisin. Kolme pientä ankkaa lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että kvaak, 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 mutta vain kaksi ankkaa tuli takaisin. Kaksi pientä ankkaa lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että kvaak, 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 mutta vain yksi ankka tuli takaisin. Näin monta ankkaa. Meillä monta ankkaa. Just. Yksi pieni ankka lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että kvaak, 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 mutta ei yhtään ankkaa tullut takaisin. Ja silloin isä ankka nosti päänsä lammikosta ja sanoi suureen ääneen, että kvaak! Ja kaikki viisi ankkaa tuli takaisin. Tarina. Joo. Ihan sama mitä.